Joo, otettapa kohta iltapäivitys, ennen kuin minä lähden tästä saunaan pikainen vielä, niin... Ei siinä mitään. Siellähän tosiaan, niin kuin joku sanoikin, niin... Jotkut otti ihan tosissa, että... Minä lähden se pellenumeri pääsee pelottelemaan porukkata, mutta... Siitä sen näkyy, miten tosissaan ihmiset ottaa asiat ja... Sanotaan näin, että jos minä lähtisin pelottelemaan, niin... Tuskin minä siitä vittu YouTubessa ilmoittaisin. Mutta tuossa ostin, katsotaan tuohon se nuomari, niin se menee tuonne emänen pojalle, niin Halloween johonkin juhliin, mikä niillä koulussa on, tai joku semmoinen blä blä blä. Mutta tuli mieleen tuosta, että olisi oikeastaan niin voinut tehdä semmoisen, niin olisi pitänyt tehdä kanava kato erikseen. Siinä olisi jollekin kato hyvä kanava-idea, ja sitten ruvetaan pellinumeripesä. Pellinumeripesä tekisi videoita, kato anonyyminen. Niin sillähän, ihme kun ei ole vielä kukaan trolli keksinyt sitä. Sillä pystyisi aika helposti menemään ihmisten tunteessa. Aika helposti, että kun se on nyt varsin, niin kun se on niin sanottu tuo pelle, kun se on vähän karannut käsistä se koko homma, niin sitten kun on tommonen, se on nyt semmonen aihe, nythän se on varsin niin semmonen aihe, niin kyllähän minä tiesin tänne, kun minä sen laitan piehän ja minä tein videon, niin se mennään heti tunteessa joella. Ja niin kuin minä olen aina sanonut, että tällä kanavalla niin vastuu on aina katsojalla. Silloin kun Savolainen puhuu, niin vastuu siirtyy katsojalla, että mikä on totta ja mikä ei. Mutta ei minä nyt vittu osu, kun ihmiset luulee ihan tosissaan, mutta niin se näyttää olevan. Katsotaan, että montako ilmoitusta tästä poliisille mennään. Joku tosiaan sähköpostia on laittanut, että poliisille, ilmoitetaan poliisille, sinä jäät kiinni. Niin katsotaan, että mielenkiinnolla odotan tuossa kerran. Semmosta se tahtaa olla välillä tämä. Semmosta se välillä on. Mutta ei siinä mitään. Minä lähdin tästä saunaan ja sana hommia pesemään persiin ja nyt ei ole illalla, nyt ei ole onneksi tänä etänä ollut ripuli. En tiedä, joko se olisi vihdoin ja viimein ohi tämä tauti. Mutta jatkellaan näin ja näihin pellekuviin ja tunnelmiin ja meikä lähtee saunaan ja jatkakaa te sillä ihmettelyä ja nostelkaa syytteitä. Hei hei!